eduskuntaryhmän puheenjohtaja Matti Vanhanen, minkälainen fiilis jäi puoluevaltuuston viikonlopusta? Tämä oli hyvin elävä keskustelu ja ministeritentit oli todella mainiot. Niissä saatiin hyviä vastauksia kenttää huolestuttaviin kysymyksiin. Ja sitten tämä sunnuntai-aamuna, kun oli varapuheenjohtaja ja puoluesihteeritentti, niin osoitti, että kyllä meillä on erittäin kovat hakijat molempiin tehtäviin. Kiitos ja voimia keväässä. Kiitos. Mikäs tämä ohjelman nimi olikaan? Oliko se politiikan nurkkapöytä vai pöytänurkka? Vai? Joo, nurkkapöytänä mennään. Eli ollaan täällä puoluevaltuuston kokouksessa Jyväskylässä tämän viikonloppu. Meillä on tässä Pohjois-Savon keskustan puheenjohtaja Juha-Pekka Rusanen, terve. No morjesta ja onpa oikein kotoisa olo, kun pääsee tämmöiseen radiolähetykseen. Tällä kertaa en niinkään ole ehkä siinä toimittajan roolissa, vaan niin kuin vieraana. Niin, Rusasen Juha-Pekkahan pyörittää Radio Sandelsia tuolla Iisalmella. Olen toimittajana. Niin, meidän piti tässä kysäistä, että millä miettein puoluevaltuusto on sujunut, että itselläni oli henkilökohtaisesti sellainen odotus, että kun tämä liikennekaarihanke on tässä niin kuin ihan veres vielä ja ihmiset hämmästelevät sitä ja muuta yhtiöittämistä, niin täällä oltaisiin vähän enemmän pidetty semmoisia kapinapuheenvuoroja, mutta aika rauhallisissa merkeissä on yleinenkin keskustelu sujunut. Joo, aika semmoinen rauhallinen tunnelma ja ehkä niin kuin se kuvastaa tämän kevään niin kuin sitä meininkiä, että tässä on niin kuin tosi paljon semmoinen niin kuin odottava ja latautunut fiilinki niin politiikan kuin myöskin puolueen sisällä, että tämä on semmoinen niin kuin odotusten kevät ja alkukesä, että tuo puoluekokous ja toisaalta nämä kaikki päätökset, mitä onkaan niin kuin jo tässä hallitus tehnyt ja on tulossa tekemään, niin tavallaan mä aistin jotenkin se, että meidän porukka niin kuin vielä niin kuin malttaa ja se on hieno asia, että tässä on paljon latausta tälle keväälle. Joo, nyt eletään tosiaan lauantai-iltaa täällä Jyväskylässä. Huomiselle on ohjelmassa sekä puoluesihteeri että varapuheenjohtaja ehokas tenttejä. Eikö se näin ole? Kyllä. Minkälaisia odotuksia siitä? Teiltähän on Pohjois-Savostakin vahvoja ehdokkaita. Kyllä, varapuheenjohtaja ehdokkaana Hanna-Kaisa Heikkinen ja puoluesihteerivaalissa Riikka Pirkkalainen. Ja kyllä mä niin toivon, että niin varapuheenjohtaja kuin puoluesihteerivaalissa tulisi rohkeita avauksia. Että ei vaan pyöritä tässä päivän politiikassa, vaan niin esimerkiksi puoluesihteerivaalissa ehdokkaat tuo rohkeasti esille niitä asioita, miten puoluetoimintaa kehitetään, mitkä on ne semmoiset sisällölliset asiat, joita pitää laittaa nyt kuntoon. Että tavallaan toivon, että avauksia tehdään, että se ei mene semmoiseksi vähän niin kuin sanotaanko, että semmoiseksi liirunlaarumiksi. Ilmari Pokela ja Tuomas Kettunen, minkälainen on hyvä puoluesihteeri? No, ensisijaisesti, varsinkin silloin kun ollaan hallituksessa, niin puoluesihteerin tehtävä on tietysti nämä normaalit hallintohommat, mutta että niin ylläpitää se, että mikä on puolueen kanta ja mikä on puolueen linja. Jopa joskus sanoa niin, että hallituksessa on pakko tehdä kompromisseja, vaikka puolueen linja on tämä. Se pitää selvänä, että mikä on puolueen linja. Puoluesihteerin on oltava myös puolueen sihteeri, ei pelkästään puolueen johdon sihteeri. Antti Siika-aho, minkälainen on hyvä puoluesihteeri? Hyvä puoluesihteeri on kaukokatseinen ihminen, jolla on niin sanottua sydämen kovuutta. Eli on sydäntä, mutta samalla myöskin kovuutta tämä iso järjestökentän kaitsemisessa ja siinä, että kykenee näkemään suuret linjat sekä puolueen että koko maa asioissa ja pitkälle tähtäimelle eteenpäin. Hilkka Kemppi, minkälainen on hyvä puolueen varapuheenjohtaja? No se on semmoinen tarmokas ja eteenpäin katsova. Näin mä sanoisin. Kokoaa joukkoja ja tekee yhteistyötä, mutta osaa sanoa ääneen. Koska ei täällä niinku, jos kaikki on samaa mieltä, niin mikään asia ei muutu ikinä. Minä kysyn, että Hanna-Kaisa Heikkinen, minkälainen on hyvä varapuheenjohtaja? Ehdottomasti tänä aikana, kun tehdään isoja ratkaisuja, niin pitää olla tiimityökykyinen. Se, että mitä sovitaan, niin se pitää ja että pystytään luottamuksella siinä tärkeässä johtohommassa niin luottamaan toisimme ja sitä kautta se homma hoituu. Ja tärkeää on myös se, että osataan oikealla tavalla viestiä keskustassa laajasti eteenpäin. Isoja hankkeita on käynnissä ja jotta niin ihmisillä ei ole turhia pelkoja, mitä tuleman pitää, niin se viestintä on
valtavan tärkeä. Koenkin, että keskustella on aika paljon siinä kehittämistä. Ja totta kai puoluejohto, jokainen, joka sinne pääsee, niin tuo omat vahvuutensa. Että minulla varmasti tämä sosiaali- ja terveydenhuollon osaaminen ja sitten tämä oma maatalousalan osaaminen, jota on tehnyt pitkään ennen tätä eduskuntatyötä, niin ne on niitä ulottuvuuksia, joita minä toisin siihen hommaan mukaan. Anssi Kekkonen, minkälainen fiilis jäi puoluevaltuuston viikonlopusta? No väsynyt, mutta onnellinen niin kuin perinteisesti, että nämä on rankkoja keikkoja aina tänne kun tulee ja siis sillä tavalla tapaa niin kuin tuttuja eri puolta Suomeen ja keskustelee politiikasta ja niin kuin, siis sillä tavalla koko viikonloppu, niin ainahan se niin kuin rankkaa on, mutta ihan hyvä mielikuva niin kuin jäi ja sitten semmoinen niin kuin aina näiden jälkeen on, että kun on isoja asioita nyt hallituksella esimerkiksi pöydällä, niin sitten jotka on kiista-alaisia, niin täällä tulee ehkä enemmän yhteisymmärrystä sitten näiden asioiden niin kuin ympärillä. Niin kuin tämä liikennekaari ilmeisesti oli sellainen, joka sitten valiokunnassa kuitenkin niin kuin uusi muotoilu, mikä tuli ja Bernerin alustus, niin se vähän pehmenti sitä, että mikä on median kautta tullut se tieto siitä hommasta. Puheenjohtaja Juha Sipilä, minkälainen fiilis jäi tästä puoluevaltuuston viikonlopusta? Oli taas kerran todella hyvä kokous ja oikeastaan se peruskysymys tässä oli se, että kykeneekö keskusta olemaan tässä uudistamisen vauhdissa mukana ja sain vastaukseksi, että kyllä. Hyvä, kiitoksia ja voimia kevääseen. Kiitos paljon.